Tervetuloa Poisten tulien alla metsästyskanavalle. Tässä näet jaksossa käymme katsomassa loukut. Eilen tosiaan laitettiin näätäloukkuihin raavat paikalle ja kuinkas ollakaan tänä iltana tuli riistakameraa kuva, että näätä olisi mennyt rautoihin, niin lähdettiin tarkistamaan, että minkälainen näätä sillä rauhoissa. No niin, lähdetäpähän kahtomaan. Kyllä, täällä vaan näitä lehtiä. Hieno juttu. Ja komea kokonakin. Terve Kaapo. Terve. Mitäs me ollaan nyt tekemässä täällä? Katsotaan näätäloukkua. Että onko tullut näätiä? Niin. No lähdetäänkö me katsomaan? Joo. No sitten, menehän sinä edeltäni. Sillä taitaa olla kaikki kunnossa. Katsotaanpas. Kyllä, loukku on vireessä ja syöttiä on siellä, niin kaikki on hyvin. Nyt ei muuta kuin lähdetään käymään seuraavalla loukulla. Tämä loukun paikka on siirrytty, lähdetään katsomaan uutta loukkupaikkaa. No niin, lähdetäänpä katsomaan, kun näet, että liikkuu. Siellä näkyy oikealla. Tässä on hyvä kuusikko reuna, missä voisi olla näytteen liikuntapaikka. Ei ollut mitään, tyhjä oli vielä täällä. Vielä on pari kappaletta kahtamatta. No niin, tervehdys. Kierrän Juhon puolesta nyt nämä loukut ja on vienyt loukkuihin
peuran rasva, roippeita ja leikkuujätettä. Ja ei ole vielä ollut näätiä, mutta viimeinen loukku on katsottavana ja saapas nähdä miten käy. Lääntelän nyt. Nyt näkyy olevankin näätä mennyt loukkuun. Onpas komian kokoinen. Kurkistetaanpas vähän se. Hyvän näköinen näätä. Pääsee nylkyhommiin. Otetaanpas tuolta tuo rauta ensin irti. Puu vähän edestä pois. No nyt. Olipas vähän tiukassa. Nyt täytyy sanoa, että onpa komeen kokoinen näätä. Komeen kokoinen näätä. Hyvässä karvassa näkyy olevan. Talviturkki on jo päällä. No, otetaanpas irti. No nyt on näitä irrotettu ja laitettu syöttiä lisää. Tuomasta sinne laitetaan loukkuun aina. Ja loukku on pyytämässä taas ja hyvällä tuurilla tämän talven aikaan tullut vielä toinen näitä tästä. Tuossa on tuommoinen syöttöaukko, mistä pystyy sitten laittamaan. Ei tarvii rautoja ottaa aina pois silloin, kun hiiret on syönyt. Syötit vähiin, niin tästä voi lisiä, niin tämä on kaikki yksinkertaisin homma. Toivottavasti tykkäsit näätä videosarjasta. Nähdään seuraavien jahtien parissa.